yritys numero 40 000 varmaan tässä hommassa. Ei se haittaa. Tarkoitus oli siis saada samaan aikaan nauhoitettua pälinää tähän videolle ja samaan aikaan pystyt pelaamaan ja kuulla ääni. You know what I'm saying. Katsotaan miten käy. Nyt mä saan ainakin jotain aikaan tossa järjestelmässä, että vois teorias ehkä toimia. Mä takuuseen, enkä mä osaa enää ampukkaan. Lähellekään. Perkele. No, tää kuulosti varmaan tosi hyvältä. Ei se mitään. Perkele. I'm the worst. Tyylikkäästi just pulsain viereen kaikki. Heittämällä kultaa. Niin pitikin. Tuo on sika helppo. Ei se mitään. Jatketaan tutkimuksia ja kokemuksia. Niin sanotusti.